Siis sähän olet voittanut Pihtiputalla. Kerran sun ennätys 24 metriä. Kyllä. Kyllä, näin se on näin. Ja vastatuuleen, kun se aina lähti hyppiin. Kyllä, joo. Hyvä. Jani Kiiskilä, SM-kisojen 7. aloittaa tämän ja näyttää heti, että miten sitä heitetään. Ja sinne päälle 70 metrin, tällä kaudella 73-96. Joo, Jani aloittaa semmoisella kohtuullisella vedolla, että saas nähdä, miten Janin kisassa käy tänään. Hänen käsiveto oli alkuun siihen, mutta matalaat ihan perus tekemistä. Hänellä tuo seuraaja Raaseporissa 75-64 keihäs takana ja lähtee sinne oikein sutjakasti kädellä hyvin. Ja sinne menee 75 viivan, hän puhkaisee. Keltainen 80 jää vielä tuohon rauhaan, mutta hän aloittaa tämän erinomaisesti omaan tasonsa. Todella hyvä, että vasta vähän aikaa sitten 75 metriä rikkonut ja todella hyvä asento ja hyvä maltti oli tuossa heitossa, että antoi sen heiton tulla sieltä ja todella hieno avaus. No hänkin on juuri näitä vastatuuli heittäjiä sitten, näyttää tällä, että. No ei kyllä, torstaina oli kyllä todella korkeita heittoja, että nyt ilmeisesti vähän mennyt oppi perille, että vähän pitää eteenpäin päästä enemmän paiskamaan. Jaami Kinnusta kannustetaan kovasti täällä. Hänen isänsä Kimmo on järjestely vastuussa jälleen kerran ja korkealla käy. Vähän alle 75. Jaami Kinnusella Leppävaarassa hyvä GB-kisa on 78-44, joten aivan oikeasti hakee 80 metriä. Että hänellä se EM-raja on varmasti tavoitteen. Joo, tuki antaa hiukan myöden tuossa, että vähän hiukan karkaa ylös. Ylös keihäs, että hyvällä vauhdilla Jami tulee siinä, että mielenkiintoinen nähdä, että miten hienosti pojat on aloittanut. Ja sitten on mielenkiintoinen kaveri myös tähän joukkoon, Teemu Narvi, 17-vuotias Kankaanpään seudun leiskun heittäjä tässä, ja 18 vuotta muuten tulee huomenna täyteen, joten, mutta vielä tänään 17, ja tässä on suurta tulevaisuutta suomalaiseen keihäheittoon. Tällä heitolla hän avaa 70 metrisellä tämä päälle 70, mutta ei 75. Häntä me seuraamme koko kesän tarkasti. Totta kai, hieno nähdä, että miten tämmöisessä isommassa miesten kisassa poika heittää, että oliko 72 metriä aikaisempi ennätys, ja nyt heitti tosiaan 75 torstain kisassa, että katsotaan kuinka palautunut siitä. Kauden aikana 71-80 on tämä parantanut jo melkein 4 metriä, että se on niin kuin se, mistä lähdettiin liikkeelle, ja Tampereella 20-vuotisten maailmanmestaruuskilpailut, siellä se on sitten, ja näin tulee Brian Toledo Argentiinasta tällä kaudella 78 metriä, ei enempää, hän on pystynyt heittämään pitkiä heittoja, mutta ei ole ihan parhaassa vireessään, jää hänkin alle 75, mutta mukava saada hänet tänne kilpailuun mukaan, oli olympiakisoissa Riossa, oli 10. Joo, risteskelle hyppy on kyllä aika mitätön, että ei oikein pääse hyvään heittoasentoon, ja aika yläkertavoitto ne oli tuokin heitto. Siihen liitoon vaan risteskel hyppy. 74-43. Taneli Juutinen oli Orimattilassa keskiviikkona heittämässä. Ruuskanen oli siellä myös. Ja heitti sen tarvittavan 80 metriä. Juutinen heitti 72-59 tällä kaudella, hiukan enemmän, alle 74 kuitenkin, mutta svartta on, ja siitä kyllä pitää saada keihästä liikkeelle, ja näin se tulee sinne sitten samaan luokkaan, samaan mittaan suurin piirtein kuin mitä keskiviikko. Joo, aika nyt käsee tuo tukijalka tuossa. Sen kun saisi pitämään tuosta heti, niin se saisi niinku tuosta maasta tulva ja vastapainetta vähän sitä kautta lisää potkua siihen heittoon, että olisi mielenkiintoinen nähdä, mitä sielläkin tapahtuisi. Niin, hänellä jos kenellä myös on rahkeissa niin kuin varaa, että kyllä hänellä kun vaan terveenä pysyy, niin alkaa löytyä mittaa keihäsi. Joo, pitkä mies. 190 yli. Joo. Joo, kyllä. Toni Kuusela sitten tästä, Kuortaneen kunto seurana, 24-vuotias heittäjä, 70 metrin mies tällä kaudella. Mites tämä sitten mallaa tuon tukiaskeleen pitämisen kanssa aivan oikeaan reunaan, ja siihen mittakin sitten jää vaatimattomaksi. Se kuitenkin päästään mittaamaan, jos hän haluaisi, mutta astuu yli. Tuki alka aika voimakkaasti vasemmalle, ainakin joo, ohi tuosta menee, ja käsi ja veto lähtee oikealle, niin sehän on
seuraus siitä, niin keihässä on oikealla sektorissa sitten sen jälkeen. Iloinen heittäjämies, joka sopii hyvin henkeen ja ilmapiiriin tänne Pihtiputaan. Kyllä, näin on. Vauhti ei ole kovimmasta päästä. Keihäs sieltä lähtee korvan juuresta ja sitten katse sinne pitkälle, mihin se kaartaa. Ja sinne tulee 74 metriin. Tällä aloittaa Australialle. Joo, hiukan näette, että lähti vähän niinku... Pistäisikö vaan se? Aika hyvä. Hiukan vasemmalle tukijalka ja karkaa taivaaseen, niin roikku heitto, että nyt pitäisi saada keihästä selkeästi enempi eteenpäin se paine siihen heittoon, että päästään niin kuin oikeisiin mittoihin tähän kelissä, tässä kelissä. 73.96, merkataan se ylös tuohon papereihin ja sitten katsotaan, miten Oliver aloittaa kilpailun numerolla 12. Kuortanen jäi kilpailematta, niin kuin todettiin, 85.46. Vantaalla kultainen keihäs kilpailussa ja pitkiä heittoja senkin jälkeen. Paavo Nurmi Gamesissa 87 ei päästy ihan mittaamaan, mutta siitä lähtee ensimmäinen. Ja tuo on hallittu heitto ja nyt kaareen mittaa 70 metrin heitto. Ei sitäkään. Se ei nyt kyllä onnistunut tämä. Sitä ei mitata. Miten sen näit? Miten sen näit, tuo heitto tulee olemaan sitten, harjoitusheitto tulee olemaan aika lailla jännittävä paikka? Kyllä joo, että samanlainen polvituki on Terolle kuin mulla silloin, että eturisti siellä poikki ja sitten sitä ilman tukia on ihan turhaa yrittää edes heittää, että millään teipauksella tässä lajissa niin kuin, ja tuommoinen vamman jälkeen ei mitään mahdollisuuksia, että tota niin, aika kova paikka siinä tulee olemaan, että tota niin, saapa nähdä. Miten käy, että tota niin. Sanoi, että kyllähän tekee kaiken, että pystyisi heittämään tämän kauden hyvin ja tulla arvokisoihin mukaan. Että Kalevan kisathan siinä sitten on se merkittävä kisa, missä katsotaan ihan lopullisesti. Mutta mietteliäs ja rauhallisen oloinen. Ja, herättelee muitakin. Joo, tässä se voisi olla sitten kyllä. Valmentajansa kanssa, Glenn Lingnellin kanssa täällä ovat matkassa mukana ja tulee tutulla hyvällä vauhdilla. Tekniikka on erinomainen ja sieltä pääsee pamputtelemaan tuota eteenpäin. Ja nyt tulee kyllä 77 metriin, 77-78 metrin väliin. Ja tämä on nyt se oikea suunta. Näitä lisää. Kyllä joo. Tässä ristäyskehyppy kohtuu hyvä. Ja vähän nyt päästiin jo tukevasti. Vähän sitten ekaan heitossa niin kuin aika voimakkaasti tukianto periksi. Että ilmeisesti vähän sitä tunnustellaan sitä heittämistä. Että uskon, että vielä tullaan 80 paremmalle puolelle, kun saadaan yleisö mukaan ja hyvä fiilis tänne. Joo, johan jo yleisö tuohon kohahti, että kyllä sen arvasi, että täällä odotetaan oikein, halutaan nähdä näitä 77-67 helaa. Se näin sitten varmaan tulee tapahtumaan. Kilpailun nelonen Toledo, argentiinalainen heittämään tuohon ja siitä sitten viivan takana pysyy hän ja 74 metriin heittää argentiinalainen. Hän on tasaisessa hyvässä kunnossa, mutta ei vielä parastaan hänelläkään tähän kilpailuun missään nimessä. Joo, pikkusen paremmin teki risteskel hypyn ja aavistuksen parempaa heittoasentoon pääsi, mutta vielä on tuo vauhti kyllä kovin, mitä on parhaimmillaan nähnyt kuitenkin, miten mies juoksee viivalle, niin kyllä se... Kyllä se sitten kädellä on aika pitkälle heitetty. Silvaale tässä 11, eikä hänkään todennäköisesti jatka, ellei nyt sitten löydy sitä sellaista Kuortaneen tapaista 74 metristä sieltä. Voimaa toki tarvitsee hänkin vielä, mutta siihen on vuosia ja niitä on sitten edessä. Se voimahankinnan kyllä ehtii. Ja noin, sieltähän se tulee 73 metrin paremmalle puolelle, joten... Ihan omalla tasolla ja näytti, että kun tiukka paikka on, niin sieltä lähes poikittain on tuo keihäs takana vetovaiheessa. Kyllä, ihan selvästi huomasiko karjasikin oikein, että oikein kivasti särästi korvaan, kun mies karjuu vähän heiton jälkeen. Joo, pikkusen pääsi jo tuki alkaa vasten lyömään ja joo. Mies menee ilmeisesti jatkoon vai? Joo, kyllä hän menee. Niin, siinä on nyt takalla enää ja sitten Peacock Hellandita on, että Tampereella onnistuu maailmanmestaruuskisoissa. Joo, toivon mukaan mies saa täältä
vähän leiriä takana ja tehnyt reeniä täällä ja toinen kisa päälle. Että sitten hyvä tauko siihen ja Raivolla kohti mitalihaku. Totta, mutta se on kuitenkin nuoren urheilijan kohdalla aina Suomessa, kun tulee tulosta ja heti nostetaan nopeasti esiin. Tässä hän heittää 73 metrin heiton vähän päälle, parantaa ilman muuta, mutta se, että miten niin kuin tavallaan edetään, siinä on aika lailla täytyy olla taitava ja harkiten hakea sitä. Nuorten kisat on kuitenkin aina vielä nuorten kilpailuja ja sitten ne kaikki haluavat olla huipulla siellä aikuisten puolella. Kyllä joo, että aika lailla pidetään niin kuin takki kiinni, ettei lähdetä liian aikaisin liian isoja haaveilemaan ja sitä kautta rakennetaan pikkuhiljaa se. Kisassa onnistutaan, niin iloitaan ja sen jälkeen taas lähdetään tekemään töitä ja se pitää aina sitten seuraava kisassa taas uudestaan heittää se hyvä tulos, että tulosta tulee ja podiumille päästä. Taustajoukolla on iso työ siinä auttaa. Kyllä, ehdottomasti. Ja pitää se niin kuin tavallaan jalat maassa, totta. Sieltä lähtee, silmaali tulee. Siinä oli, siinä päivän oli. Matali. Kyllä, se ei tarttunut kiinni. Kyllä, taisi tulla suomalainen voimasanakin, jos joo, mä yhtä kuulin. En tiedä tätä. Niin, meillä on hyvät taustatehosteet. Siinä oli kyllä. Joo. Hyvä, ettei loukkaantunut, että sekin vaara on tietysti olemassa. Joo, se oli vähän niin kuin Helanderi, kun se kaatoi, niin samalla lailla piikkari tarttunut kiinni ja siitä mentiin ympäri. Se oli hurja. Jokaisella on semmoinen oma tyyli, mutta kyllä siihen taukoa tarvitaan, kun tulee hyviä, monta hyvää heittoa ja kovaa heittoa siihen. Että ymmärrät Ruskasen hyvin ratkaisu, että hän ei heitä täällä ja heittää vasta Joensuussa. Joo, Ruskanen on semmoinen vanhus. Vanhus voi tänä kesänä vielä ihan antaa ilon hetkiä, mitä tarjoilee sitten piikoke tällä heitolla. Oi, ja joi, kyllä, joi. Sieltä tulee johtoheitto australialaiselta kisaa ja nyt on jo 80 metriä lähellä, mutta ei vielä tule, mutta siitä tempaisi. No nyt oli ajoitus tässä heitossa. Nyt kerkes tukialakaa vasta ja joutui tehdä työtä, että niinku ihan selvästi niinku pitempi vetomatka heti tuohon heittoon ja siinä se näkyy tulos heti taulussa. Että hyvin suuntas heitto ja lantio jäi kohtuu hyvin ylös ja ei lähtenyt takapuolta taaksepäin. Yläkroppa ei ollut liikaa edessä ja pääsi hyvin junttaamaan. Keihäasentokin nähtävästi oli ihan oikea sinne päin niin kuin pitää. Kyllä. 79.56 ja siirtyy kilpailun johtoon. Se näkyy tuosta taulusta. Helander on toisena ja nyt katsotaan sitten Toledon heitto, mitä hänellä on tarjottavana tähän neljännelle kierrokselle. Ei suurta parannusta ole, kyllä se 74 metrin edelleenkin hänen osaltaan on ja pitää siellä miehen sillä siellä, mikä on ihan keskelle kuitenkin. Ja eipä tuossa niin kuin lähestymisessä ole mitään ongelmaa, mutta jossain muussa on sitten, minkä näet paremmin. No se on kiihtyvyydessä, ei se on tasapaksua tuossa, että ei jalat heiluu, mutta se ei oikein niin kuin lähde kiihtymään missään vaiheessa. Ja ei saa sellaista rentoa hyvää kiihdytystä, niin sitä kautta pääsen paremmin se, niin kuin piikokki äsken pääsi, niin pääsen tuki vastaan lyömään keihästä. Nyt lyö Jami Kinnunen sitten tukea vasten keihästä tässä näin ja kyllä on tietysti siellä paljon taitoa taustalla takana ja tehoja ja siitä lähtee, heittäytyy perään tuohon, odottaa hyvää pitkää kaarta, mutta ei kanna tämä. Isä Kimmo ja sitten on vielä Kimmon isä tietysti Jorma, joka on näitä Pihtiputaan keihäskarnevaalien perustajia. Ajatus keihäskarnevaaleista syntyi toukokuussa 1971. Jorma oli silloin perustamassa sitä. Leopusa oli sitten heti mukana siinä auttamassa ja harmi, ettei vastattava. Ilman muuta hän haluaa voittaa. Hän voitti viime vuonna täällä jo. Heitti 80 metriä ja Helander haluaa tänäkin vuonna napata voiton. Näin neljättä kierrosta tässä mennään loppuun. Helander siis päättää neljännen kierroksen. Tuuli on. Se on se, mikä se on. Ei ehkä kentän pinnassa niin kova, mutta heti kun mennään tuonne sitten yläilmoihin, niin siellä se pyrkii tempaisemaan keihästä ja viemään tehoja pois. Pitkä keskittyminen, yleisö hyvin mukana tässä tämän kilpailun suosikkiheittäjä tietysti keihäs takaa taakse ja lähtee ja viivan takana juuri ja juuri pysyy korkealla, käy 75 metriä liian korkealle lähtee. Joo, oli siinä aika hyvä se tauti oli takana, että hyvä merkki, että
vähän, joo, kyllä aika voimakkaasti kuitenkin vasemmalta ohi, että Iika yläkerta voittonen oli heitto, että tukijalka paremmin kiinni ja tota, sitä kautta niin paukkuja näyttää olevan. Ilta ei panna ollenkaan tässä mitään kieltoa siihen. Teemu Narvi sitten vuorossa tähän viimeiseen. 72-97. Hyvin kohtuu hyvin kuitenkin kuin ennätys 75 metrinen, joten tähänkin tuulee ja viimeisellä hakee vielä tuohon korkeutta keihääseen, mutta ei pysty tässä sinne ihan omille lukemille. Mitta ottaa kuitenkin tämä ja eikä siinä muuta kuin numerolappu sitten rinnasta pois. Ja Tampereella tavataan viimeistään 20. maailmanmestaruuskisoissa. Yle näyttää kilpailut alusta loppuun 40 tuntia lähetystä, joten voitte nauttia nuorten tulevaisuuden huipuista. Ovat urheilijoita, jotka sitten tulevat seuraavan 10 vuoden aikana olemaan hyvin esillä ja siellä voi olla jo olympiakisojen mitalistejakin Tampereella. Kyllä, mielenkiintoinen nähdä. Miten suomalaiset ylipäätänsä minkälainen tulostaso tulee olemaan? Sitä juuri. Annu Hämäläinen vetää joukkoja siellä. Toivottavasti hyvä henki saadaan ja kotiyleisön raivoisa tuki 71-76, joten Teemu Narvi kuudentena tuolla 72-97 kantaneella heitolla. Ja täällä on sitten Intian mies Sahil Silva 72-49 vasenkätisellä heittäjällä ja sieltä vähän korkeallakin ristiaskeleella ja ei kestä tuota viivaa vaan sieltä viivan yli, joten ei mittailla turhaa. Oppia ennen kaikkea. Ja kyllähän se tuntuu niin kuin näkee tuossakin, että on vähän lantioon ottaa ja kyllä nuo liikkeet ovat sellaisia kevätkauden liikkeitä, että kirpaisi. Ai, siinä oli kyllä melkein sitä yliojentunut tukijalka, sama mikä ilmeisesti, tai siis mulla ainakin sitä kautta meni takareitte piteli ja toivottavasti nyt mitään vammaa tule, eikä siinä varmaan. Hän tarvii voimaa, se on ihan selvää, että hän sitä se huutaa. Hänellä on hyvä tekniikka ja hyvä heittokättä, mutta et voimaa lisää. Kyllä, vuosia ja tuhansia heittoja vielä lisää. Niin. Siitä hyvä tulee. Taneli Juutinen tässä. Ei kovinkaan kaksi heittoa vaan mitattu. 72-97 ja 68-24. Kuopion reippaan mies ja sitten noista raameista vielä varmasti voi tulla hyvää, heittäytyy perään vielä siihen ja katse myös korkealle, mutta tuo on tämän mittainen heitto sitten häneltä tämä viimeinen. Ei ole helppo enää viimeiseen ladata, sen se osoittaa tämä, mitä tässä on nähty. Kyllä. Käsi vähän koukkuu ja veto, lyhyt veto ja ei oikein uskalla tuki alkaa käyttää tuossa, että kaatuu aika nopeasti. Joo, vähän antaa periksi. Ei uskalla käyttää tukijalkaa, siinä niin. On siis, voi olla jotain hakemista. Niin, en tiedä siis. Kyllä se vaatii sellaista rohkeutta ja niin kuin sanoin tuossa, tappomeininkiä. Eli siinä voi kyllä paljon hyssytellä lopussa, että kyllä siinä pitää olla niin kuin raivoa pelissä, niin sitä kautta saadaan niin kuin metrejä. Katsotaan, tuleeko nyt metrejä. Joo, katsotaan, mitä kilpailun ykkösmies tähän viimeiseen tekee. Piikokö on lähellä voittaa ensimmäistä kertaa Pihtiputaan keihäskarnevaaleilla numero 11 tulossa tähän näin. Ja tässä sitten on keihäs takana ja sieltä veto tulee ja huudon saistamana viivan takana pysyy, joten päästään kyllä mittaamaan. Ja näin 76 metrinen tulee sentit, siinä sitten mitataan vielä päälle, joten hänen parhaakseen jää 79,56 ja se voi olla tämän päivän kilpailun ykköspituus. Katsotaan, jos Helander siihen pääsee vastaamaan viimeisellä. Kyllä. Se 76 metriä tuossa tulee ja näin 27-vuotias australialainen jännittää sitten, että mitä sieltä vielä muilta on nyt tarjottavaa tähän kilpailuun. Hän ainakin hoiteli hommansa ihan niin hyvin kuin vaan voi, että voi olla tyytyväinen tänään tähän iltapäivään täällä Putaalla. Kyllä, joo ihan alaku vähän kankkia, mutta sitten hyvä tollainen 7-9 siihen. Kestävätkö Brian Toledon paikat sitten? Sitähän, jos siellä kipuja on, niin kuin vähän totesit, niin sitähän lähtee sitten sisulla kuule kuitenkin heittämään argentiinalainen sinne. Tulee takana sieltä ja
vielä hakee kaarta, mutta ei tämäkään ole. 74-metrinen tulee Argentiinan mieheltä. Joo, kiire on keihää alta pois, että tukijalka maahan ja heti nopeasti oikealla varaan, niin ei saa potkua sinne. Tulisi semmoinen katapulttimainen se veto sinne keihääseen, niin kyllä sillä näkee, että mihin se voimaa on, kun pienensä kylänsä, mutta ei tule pitkää vetoa tuohon. Ei tule pitkää, joo. Jos tulkitsen tuon oikein, niin ei sitä vielä edes, tällä kaudella tietysti arvokisaa argentiinalaisen ole, että hän on kilpailu viides tässä ja Ihalainen sitten sieltä antaa ne vinkit sitten ja ne palautteet heti niin kuin valmentaja pitääkin. Kuinka paljon sitä voi heti ottaa kilpailun jälkeen tuossa vastaan? Jaa, en tiedä. Monun kisan jälkeen vähän vaikea, mutta eikö se on parempi soittaa seuraavana aamuna, mitkä ovat tämän hetken tunnelmat? Selvä, se on hyvä. Tarkkaa pelilukua. Näin, Jami Kinnunen viimeistä kertaa heitto radalla ja siihen viivalle heittäytyy perään. Tarkkaa on, kyynärpää on lähellä viivaa ja heittää 75 metrin paremmalle puolelle tuon. Ei 76 metriä, mutta viimeisellään hän parantaa ja sitä kautta ainakin osoittaa tässä kilpailussa, että hyvää yritystä on. Tarkalle meni, päästään mittaamaan. Se on hänen parhaansa. Oli kyllä, joo. Että hiukan se nytkäsee tuo polovi ja tukijalka tuossa, että aika hyvin sai pidot siihen, hyvin sai mies piettyä viivan takana, mutta vielä sillä vaatisi malttia, että vasen puoli pettää, että nyt nostin kolmanneksi, että saapa nähdä, tuleeko, vai onko siellä vielä heittejä, miten se? No Keränen tulee nyt heittämään, Keränen tulee vastaamaan siihen sitten, eli hän nousi siinä kolmanneksi ja Keränenhän se sitten putosi neljänneksi tässä. Keränen jätti väliin tuo viidennen ja nyt on pakko vaan heittää, yrittää vastata tuohon Kinnuseen ja miksei muillekin viivan päälle ja siihen tavallaan tai viivan hakee viivaa sitä ja epäonnistuu kyllä tässä viimeisessä hakusessa, jossa hän haluaa vielä toki antaa vielä oman hyvän heiton, mutta näin vaan putoaa kolmen joukosta, ei tällä viimeisellä pysty. Ensimmäisen heiton jälkeen ei oikein enää tapahtunut. Tonin kohdalla oikein enää mitään, että no mitään ja mitään, mutta hiukan söi paukkuja siitä. Mä katson samalla Helanderia, tonne hän on nyt tulossa heittämään, siellä on verkkarit otettu pois päältä, joten saamme vielä Helanderilta sen hyvän päätöksen tähän kisaan ja se on juuri sitä, mitä yleisö täällä kaipaa. Keränen neljäntenä, 75-22 oli oikeassa, Jarkko se ensimmäinen, tai jo silloin ajatteli. Se on ihan turha mennä sinne. 77-67, Oliver Helander, 195 senttinen heittäjä, Suomen ykkösmies tänään hakee tämän kilpailun voittoa, ja tässä on paljon kyse siitä, että miten paljon tuossa on sitä taitoa, tekniikkaa takana kovassa paikassa, ja sehän se on, koska kilpailu voitto on aina se, mikä lasketaan. Helander vauhtiin keihästaakse ja sitten korkealle taivaalle kantaa, mutta vain 74 metriä, joten ei ihan sitäkään, ei onnistu viimeisellä Raseborin mies, ja on tämän kilpailun kakkonen, joten Hamish Peacock, australialainen, tässä on kilpailun voittaja, ja viime vuoden ykkönen Helander jää tänään toiseksi kilpailussa. Ei se viimeinen hyvä, kova yritys, mutta ei se sitten tuon parempaa enää tarjonnut, joten voitto, voi sanoa, että se lipuu häneltä tavallaan. Joo, ilmeisesti yritti tuohon tuuleen sellaista matalempaa heittoa, jotta saisi, ettei menisi taivaaseen tuohon tuuleen, että, mutta aavistuksen liikaa yläkerran voimalla ja tässä on tulos. Tässä on tulos 77-67, Peacockin voitto 79-56. Ja Jami Kinnunen kilpailun kolmas 75-69. Keränen, Toledo, Narvi, Juutinen, Silvaal, 8 heittäjää kilpailun kaikki kierrokset. Ja meillä on sitten haastattelun paikka tässä tämän hetken. Hamish, you won today. How satisfied are you with the results if we think about the wind as well? Yeah, I would like to throw 80 meters obviously, but in the tricky conditions I suppose 79.50 is a good throw. Hopefully on Wednesday in Jonsu I can come out and throw further. So we meet on Wednesday again. But I heard that you've been training as a team.
here, let's say, for 1 week. Where have you been and what have you been doing? I was down in Pailati, just training in the lead up to this comp and until Wednesday. And then I'll leave Finland after that for another competition in Europe. It's winter in Australia at the moment, and it's been a long season for you. Is it difficult to like get it in a good shape for the European summertime? Fortunately, our winter is not too harsh, so it's, you know, around 10 degrees is fine to train in still outside. But yeah, it can be difficult, obviously a long season, but I really enjoy it, so it's not so much a problem. Thank you. Thank you.